No niin, tervetuloa Massikka 61 videoiden pariin jälleen kerran. Ja nyt ollaan saatu tää näyttö vastaamaan tätä minun tietokoneeni näyttöä. Eli tietokoneen näyttö on 1920x200, mutta nyt on Full HD-näyttöllä. Sitten tuo äskeinen ei ollut oikein asetus, se oli vähän viistosen. Poltergeistin laulun ensimmäinen osa, että kuva ei ollut oikein vastannut sitä niin kuin silleen, niin lähdetäänpä sitten tähän toiseen Sosnovka-osaan sitten tässä näkyy, että tämä toinen Sosnovka asennetaan se sitten tähän, että tämän kakkososa asennetaan se Sosnovka, mikä tuossa pelissä tuli, ja ei se laulutetta, ja siinä laulutetaan, en kahtanut tätä. Se on tuolta laulutettu. Se menee niin nopeasti. Tuossa nokka laitetaan tähän ja asennetaan se tähän. Ja siinä kumpi otetaan nainen mies. No ei mitään. Nainen mies. Se nää. Tämä väri. Vihreä. Ai, nyt on kyllä nainen asia. Mitä? Ei ne naisena. Tämä on mies. Ja noi otetaan mukaan ja sit nähti. Sosnovka ja tästä sitten taas 1,5 tunnin video. Tästä Sosnovkan päästään vertailisit. Mitä eroja? Koneethan on vähän erilaisia sitten tässä. Meillähän startti tuli jo. No niin, nyt meillä on koko näyttö kuvassa sitten. Eikä olekaan sitä enää sitä. Oli vähän oudon näköinen se näyttö, kun ei ollut oikein koko näyttö, kun ihmettelin, mikä tässä näytössä on vikana. Se olikin näyttö, ei ollut asetettu asetukset oikein tuossa. Ennen kuin laitan tämän latauksen käyntiin, että säädin tämän asetukset että oikein. Nythän tämä näyttää niin kuin selvästi, mutta se nyt on semmoinen siitä ensimmäisestä. Ainahan sitä ensimmäistä tulee semmoinen, kun tulee. Täällä on nää. Tämmöistä kärryä ei Cold Restissä kyllä ole. Tää on F17 kärry. Täällä varmaan tää Sosnovkassa tarkoitan, ne ei samat. Tää on vähän erilainen kuin nyt on osittain erilainen kuin se Marmison 17 pelin Sosnovka. Tässä tää on erilaisia koneita. Tää on toi tosta. Menee vähän rutiininpistä tosta toi. Tuo karttahan ei ole. Tai samanlainen tässä. On tää erilainen tää kartta. Tää on tämmönen Farmington 17 mallinen kartta. Milloin tuon 14-19 pelit pellot on tonnituksessa. Lähetään niitä sitten katsomaan, missähän meidän puimurikin on täällä. Noissa on puimuri akrosi siinä. Ei meillä olekaan akrosia. Silloin meillä oli akrosi. Täällä meillä ei olekaan aloituspuimuri akrosi. Me ollaan saatu tämmönen internationaali koodissa, kun meillä on semmonen hieno akrosi, mutta täällä onkin meillä tämmönen. Oli ihan varma, että saadaan alkaa akrosille puimaan, niin en saanutkaan joudun aloittaa internationaali. Ei vaan mitään. Mennään sinne. Tässä kyllä tää kela taas tuolla taivaassa. Otetaan se tuolla N-kirjaimella painetaan alastolla. Niillä on se toita yötä. Niin, nyt on tämä vähän sivumpaa täällä. Lähtee vähän sivumpaa. Tahtuu kääntyä. No niin, lähtetään sitten puimaan. Eli niin, jotkin ne lautakaan vielä puimaan. Lähtetään noin niin tuota. Nyt se laittoi se tolkee sinne. Jo. Tarkoitus on, että luukku nostetaan ylös ja siutetaan se. Tai siin tuli kasa olkeen, nyt ei myyä lehmiä ota pitää täällä. Nyt se lähtee siuttamaan sen. Tai että tämmönen tapaus, että aidon näköistä pölyä saa pitää haistella sen. Niin, tässä on tämmönen kävy nyt. Missä se kaupan piha on, niin laitetaan sitä kärry toiseen tänne. 19 kärry, missä sitä on kauppa? Kauppa on tuolla. Mennään sinne.
saanutkaan Gabriel mukaan. Ei, nyt vasta lähtee Gabriel. Ennen sakee kaupaa kyllä isompi kärsi. Joo, onnastetaan. Kaupalla vähän isompi käyrytys, että tämä on niin pieni käyrytys, tämä 200 käyrytys. Kaupalla tässä saman tien isompi käyrytys. Tämä on siis valmistunut 17 Sosnokka, ykkösosa pelistä tässä. Tässä samanlainen valmistunut Sosnokka on myös Goldissa, mutta tässä on erilaiset aloituskoneet siinä. Ja ehkä tämä Sosnokka näyttää nyt vähän erilaiseltakin, mutta tämä parannaisi. En tiedä, kyllä se voi olla samanlainen, mutta se, että tämä peli varmasti 17 antaa sitten erilaisia puitteita ja samalla asioita. Tämä on vähän valosa. En tiedä, että mä oon niin vähän pelannut sitäkin nopeasti. On aika sama ala mappi, mutta koneet on oikein. Täällä on kaupan piha. Ja tota noin, täällä on siis video numero 543 ilmestynyt päivä 25. lokakuuta tiistaina, eli tänään, ja saadaan tästä myös tämä osa asialle. En tiedä sitten, miten käy sitten noilla lauantain modilla. Löydänkö semmoisia välisen 17 modeja, mutta ehtiä. Tässä on monta päivää vielä löytää. Kaksi kiikun löytää, niin se riittää tälle viikolle. Joo, tästä näin, missä sitten on myyntipaikka, koneet vanhoja tuossa keltaisessa. Annapa tämä myynti, koska olen mitään saa, mutta tämä on niin vaikea peruuttaa. Tämä menee tämmöinen linkki, joka löytyy ennitäisi sinne. Sinne vaan. Pidä hyvänä. Mikä siitä yhtään, se on tommonen. Mä en noista vankkuriperäkäyrystä oikein pidä, kun ne on niin hankala peruuttaa. Tuossa pannaan myyntiin, ei saa kuin 2 000, mutta okei. Okay. No se on huono hinta tuli siitä. Aika huono sinne. Mennään sinne kauppaan. Kaupaa. Kaupamajaa. Kaupamajaa. Tästä näin. Tänne tultiin sisään. Näillä. Jaha. Peräkärryä tultiin ostamaan. Me halutaan semmonen. Me halutaan semmonen tämmönen. Tämmönen tännekin. Tämmönen musta. 27 000 maksaa 21 000, maksaa 13 000 enemmän. Tää me ostetaan. Väri. Ai väri nyt pitäis valita. Valkoinen, vihreä, valkoinen. Mä otan tämmösen ruskee, hassun värinen tää on. Ostetaan tämmönen. En tiedä oliko. Mitä? Ei oo rahaa. Okei. Maksaa 100, sen maksaa enemmän toi värilisä. Tää maksaa 0. Tää maksaa... Ai se maksaa 100 sen enemmän, jos ottaa väreet. No en voi ostaa sitten, kun ei rahaa. Okei. En saanut väriä. Pakko ottaa. Pakko ottaa se, missäs mun kone on. Ai se on tää hallis. Ai se on tää hallis sisällä. Missä mun raktori on? Missä se raktori jäit? Toi mun raktori on. Se on tää hallis sisällä. Ei ollut kuin 58 euroa rahaa, niin ei ollut vaikea, että missäs mun se on kuvaa se hallissa sisään päin. Sekin muuten, joilla ei ottu tuollaisen 15 koulutia, niin se pitää sitten tuossa Sosnokkaa pelaamaan. Siinä mielessä vähän pettymys oli tietysti, että toi sama peli, josta on ostanut, mutta taas ei sillä voi mitään. Että saahan mä pelaa tätä Goldia silleen ilman tietokoneen nettiyhteyksiä. Siinä mielessä on levykkeellä. Nyt vähän tuntuu, ettei vittikö se ostaa levykkeellä. Ehkä tällä mennään tällä Steamin kautta pelaamisella tätä. Vaikka nettiyhteydet on päällä samanlaista pelaamista, on Subnauticat ja Standard Epit ja pelit. Netissä sitten ja Steamin kautta nyt tekin pelaamme. Hyvinhän tämä toimii. Päivitykset tulee ainakin ajan tasalla aina sitten. Tulee ainakin silloin päivitykset. Ollaan tosi hyvää. Nopeistihän mä ajattelin kaupaa. Tämä on vähän iso.
toisiseltä tai 15 kätistä. Niin tuntii vähän isommalla peräkärrytään. Mennään katsoa mitä tää on. Joo, tässä on tämmönen. Meillä pelko, meillä on jossain pitää olla vaan 14 pelkoa. Mä katsoin se 14 pelkoa missä tässä. Se on säästetty. Siinä varmisella 15 pelissä tässä oli semmoisia elevaattoreita, mistä sai pelata perunoita tonne. Niissä oli perunoita ja kaikkia noissa kaarihallissa. Sitten oli semmoinen, ettei täällä ole perunoita. En tiedä. Täällä ei puuttu peruna kokonaan. Ehkä täällä ei ole semmoisia peruna. Täällä ei varmaan ole semmoisia määriä. Jäädä, laitan tohon ja sitten. Mutta täytyy tällä koneella tehdä kylvä. Tulee ruiskua. Kai se pitää kylvää ihan vaan. Näissä erilaiset asutukset tässä ja tossa. Ei täällä. Eikö ne ei ole sama. Täällä ostaa nää puheli, se ostaa automaattisesti ne. No joo, jos tää automaattisesti, niin ostaako automaattisesti? Meillä on velkaa kohdalla. No me ei voida tää puolella alkaa. Me saadaan sitten muuten käsittelemään käydä käännössä. Normaalisti tykkään kyllä itse hakea ne videot, mutta kun tekee videokuvaa, niin sitten voi olla kyllä automaattinen. Ei laikaa. Automaatti ei laikaa samalla tavalla. Vähän pienihän tää on täältä meidän kylkoon. Meneehän tän tuolla kiinni. Tietysti testaa sitä. Mä testaan sitä, että me on tota... Jos mä laitan silleen, että puhelit on... Puhelit laitetaan tolle... Polttoaine oikeesti kuluu ja seeli kuluu ja...
Veltsineri kuluu ja Lurtti kuluu ja Manuri, että ne ei nollaksi niissä säiliöissä. Se olisi mun mielestä on sellainen totuuden mukaisempi, ettei niitä automaattisesti ota vaan. Ja toi viitonen pannaan ykkösen. Otetaan silleen ne oikeesti niinku kuluvat ne viljat siellä. Katsotaan. Niin se on hyvä, että jos ne menee automaattisesti, niin sitä ei saa sitten näitä hakea oikeesti. Rahaa ei paljon kyllä ole. Miinuksen tili 2800 miinuksen. Ehkä vielä viljaa sitten myyntiin, kun saadaan tää kuluttaa tää kuluttaa. Kun meillä on muuten raktoreita muuta kuin ne. Ei oo, kaksi raktoria puimoita. Täältä pitää tulla toimia. Paljon se on kuunnellut sen näitä kapasiteettia. Mitäs näyttää nyt? Joo, nyt se on alkanut nollaa. Nyt se ei enää kuluta sit. Niinku ei oo enää tuolla jää niinku tota vilja niinku, että oikeesti niin se alkaa kuluttaa sitä myöskin sieltä siemenä. Ja automaattisesti, kun se sitten vie meitä rahaa koko ajan kuitenkin se siemen. Jos se menee autona, menee vaan palakas. Silloin menis kauheesti miinukselle. Sitten vähän niitä kohtaa, että ne tulee kalliimmaksi, että jos siemen menee automaattisesti. Se, että me haetaan täällä ne halvemmaa, kun haetaan ne. Niin säästää rahaa. Aika hyvä valaistus täällä, on semmonen valo on. Tästä se videollekin näkyy valossa. Hei, mitäs kuski täällä on? Mitä tää nainen kuski vaikka miehenä pelaa? Tää työkuski, siis työläinen on nainen. Nainenhan siellä ajaa työläinen. Tää palkkatyöläinen on nainen. No palkkatyössä tää naiset, tää palkkatyö. Naiset. Tässä onks nää muukin naisia? Ei, tää on mies. Tää palkkalainen, tää on joku tämmönen mies. Mikäs täällä sitten kuski se on? Tää olen minä itse. Olen minä. Tässä on isäntä itse, mutta syyre puimuria ja joku nainen. Tää olen minä, ihan lippalasti päässä. Tää on nainen, palkkatöissä. Oli vähän yllätys. Mies ajaa. Oho. Aita, joka on pois housuus. Siltä paljon. Tämmi. Mä hakaan itis varmaan on. Ymmärit jalassa. Niin, ei pääse lähemmäs, niin pääsen lähempään. Ylhäänpäin kattelua. Tää käy rattia. Harkkailija tuli kattoo, että ajatte hyvin. Yhdellin pääsit. On ne massankin. Eikä Amerikassa tollasia. Näin. Kinnis kunnos. Kinnin nokene. Kyllä mahaa ainakaan. Naiset. Ajaa ihan hyvin kylvää. Niillä hylkärissä. Työ. En odottaa, että työntekijänä olisi nainen täällä. Palkka työvoimaa. Paita sillä päällä. Silläkin kun tennäri täällä. Ei oo lahtia maassa. Tai semmos. Tää me ollaan tää. Tää on me. Minä olen tänne mies. Minä olen minun pikkalakkipäinen mies. Mitä olet ja oliko häikäse? Kyllä niin. Joo.
paikalla, niin kun pääsi siihen. Tarvii ainakaan kärryllä, kun heti kesken. Joo. Tässä Sosnokka, se ei jaksa lähteä ajelemaan ympäriinsä, kun tietää melkein, millä sitä loido. Itse tiedän, ja te voitte katsoa valmisen 15 koodipelin Sosnokka, jos et tiedä, mutta näyttää Sosnokka. Jos haluatte katsoa sitten enemmän tästä mapista, millä tämä näyttää. Nyt ei jaksa ajaa. Semmoinen piti näitä töitä nyt tässä osassa. Kun ei tullut sitä uutuvelia, että se on Ritsillä, niin siinä on samanlainen kuin se Goldin. Se paikat on kuitenkin samat, vaikka yksityiskohdat ehkä on vähän erilaiset. Johtuu tästä varmasti 17 pelistä koneet. Tai jotain muuta tullut tästä, koska täällä on koneet, eri koneet. Aha, näitä sitten on. Lähtee ajamaan seuraavaan. Tuli toisenlainen nainen. Tässä vaihtui nainen. Tuli erilainen nainen tänne. Siinä on erilainen. Tää ei oo sama. Samat esiput. No joo. Tänne on vihreä vaihtoehto.
siellä. Mä otan tän. Sen tavasta katteliin. Olisi mukava katsella naiskaumeilla täällä tilalla. Mutta olen varmaan noissa muissakin olisi ollut tossa toisessa kielessä. Saatiin vähän isompi kone tähän. Eikö saa vetää paremmin tätä piirikuormaa? Painava. Oltu raskas äsken vetää tätä piirikuormaa. Näytää tänne taas vielä Vilja kuntiin. Toinen nainen töihin sinne. Toinen lähti tauolla kotiin. Työvuoro päätti. Se on hyvä, kun meidän maatilalla on erilaisia naisia tuossa. Miehiä. Tämähän on mielenkiintoista. Minkälaisia kaikkia niitä vaihtoehtoja on sitten olemassa. Arpakohan se ratkaisee vaihtoehtoja sitten, että minkälaisia tulee on mielenkiintoista. Ei tule sama enää. Toista kertaa. Tuo raktorin vaihe on tuli toinen nainen, eri nainen toiseen. Semmosta. Se muuten ei, siitä on koodi sohtu sieltä, ei naisia ollaan ollenkaan koodihan. Miestä. Tämähän on ensimmäinen mappi, viisi peli tässä on se seitsemän tässä naisessa. Sen takia tää on tärähtää lähinnä. Mutta noin, niin tää. Siellä ei ole niitä naisia. Erilaisia, kaikki on samanlaisia. Mitä maksaa? Mitä tää maksaa? Osta. 71 000. Pitäis mun maksaa tästä pellosta. Mitä se lukee? Mitä noi on? Proxima poveri. Vertsiner. Mitä? Varoitus. Wertzener 14.470, mitä tää osta? 71 000 maksas tää pelton osta. Joo, jää ostamatta. Ei ollu rahaa semmosia. Mitähän se Wertzener on? Olis maksanut se pelton. Okay.
kiva ajella. Onko me samaa, että onko nyt se nainen tässä? No niin, siis tässä on vain siitä, mutta tulee tää nainen. Joo. Ehkä vähän tää kattelee tässä. Ehkä vai siellä ympyrää sitä oikein painaa. Täällä näin. Kauemmat pääsee lähemmäs sinne toiseen. Pääsen lähemmäs. Niin. Joku vain turvaväli täällä. Siihen, että se peli tässä pelissä on naisia. Ei ole vielä tottunut siihen. Naisia tottuu. Tätä monta vuotta pelaa, niin sitten sit ei enää nyt ajattele. Niin, uudesti. Kaikki uusi ja ihmeellinen vaikuttaa. Zero nyt tässä Sosnokkas on Codiver, mutta siellä ei ole naisia. Täällä on. Se jää jännää, että toinen nainen vaatii toisenlaisia. Kyllä on noin pyöreä. Joo, katsotaan, mitä se tulee. Jää tota noin jäistää tätä tiltaa. Mitäs muuta me täällä tehtäis? Sitten meillä on kuitenkin vielä puoli tuntia aikaa, sitten meillä on vielä se toinen videollinen aikaa. Että tehdään tää tunnin videoks tää vaan. Tästä tunnin video tästä on sitten. Joo. Nopeempi ladata jutu. Kehti aika paljon pelaamaan.
se iitti juttu. Mennään nyt katsomaan ostamaan tästä itsellä kylvökone. Missä se on kylvökone? Kylvökone. Tarvitaan kylvökone. Ei kylvökone, kun toi lannotin. Se lannotuskone. Se me tarvitaan. Onko se tää Wertsineri tämmönen sprayunton? Tämmönen. Tommonen ostetaan. Oi, maksaa 6300. Se maksaa 4,5 tonnia maksasin toisessa. Tää maksaa 6300. Voi, tuohon mahtuisi 4000 litraa. No kai se on tommonen ostettu. Tähän on kalliimpi tähän. Kalliimmaks tuli. Mitä sitä ostetaan nyt sitten? Ei tässä ole, ei ole vaihtoa. Mä olen tässä kertaa tästä tullut oikein paineleen. Että ei vaan tee vahingossa väärin. Että varmasti voi ostaa. Lähdetään hakemaan kaupalta. Kaupalta mennään hakemaan. On se auto kertoo. Kaupalta se nyt sitten. Sinne lannoiten. Lannoitin. Jos mun aikaa 22 saavittaa. Pysykkoa. 22 minuuttia. Sitten ei ole hyvä ajaa alas. Tuonne vesijorkakkoon. Joo. Yeah.
täällä alkaa ajamaan. Sitten mitä tapahtuu, panna automaattimies. Nainen, mies nainen, mitä tapahtuu? Se tuli mies. No, jos mä laitan nyt vaikka tästä pois. Ja sitten, oi oi, oho, Timmi, vitsi, aion vaatteet päältä, panna pois jo siihen, mites nyt pannaan, oi tämmönen tuli, mites nyt pannaan, tämmönen tuli, mites nyt pannaan, tämmönen tuli, onks tää on vielä neljäs erilainen nainen, oho, tää oli tommonen mustapaitan nainen, mites tästä tuli, tää on tää, tää on tämmönen. Tää on tämmönen. Tää on tää. Tää on joku vielä uusi nainen. Vaalee. Ai semmoista. Onks nää niin käveliä naisia? Tää näkyy vähän niinku semmonen käveliä naisen näkene. Timmin näkene. Vaalee tämmönen blondi. Blondi tyttö on nyt varasta. Testattiin vähän erilaisia naisia siinä. Ja mä oon blondina. Joo, blondia ja veesiä. Tällä ja hassu. Tänne miehen näkökulmasta on hassu. Mites täällä on? Voiks täällä laatikot? Voiks tuota aukasta tuon laatikon? Mä haluan oikeesti pitäkovaa. Miksi mä saan laatikot auki? Mites täällä on tämmösiä silppurinteliä? Ei näy mitään. Ei näy kyllä. Niin. Puhtaas kunnossa. Ei oo vikaa paljon. Aika hyvin pysyy. Tää ei paljon pölynyt tää puhuta. Tää on ihan puhuta. On se renkaat vähän kyllä pölynyt. Joo. Tämähän on kohta ruskuttanut täällä. Hokkus pokkus. Oho, siellä on aika temppu, kun meikäläinen vaihtuu siihen. Joo, mä oon katsoin. Mitä näitä on?
toisella. No joo, mä käyn hakemassa tuossa kahvia, niin se voitte katsella, kun sen verran aikaa, että tässä kuitenkin tota noin, niin video jatkuu vielä 15 minuuttia ainakin, jos ei puoli tuntia lisää tästä ajotaan lopulta. Ja toivon, että tosta jatkaa. Voi olla, että mä joudun vähäksi aikaa poikkeasemaan tänne kuvauksen toinen. Käymään tuossa Teamissa katsomassa kellon ajan paljon tässä ajan samalla. Tää on siis monitorikaappauksena otetaan tätä nyt tässä. Vittua. Pelikaappaus onnistuu tässä Teamin kanssa. Tää on vaikka noin päite. No niin, mä haen tuosta vähän kahvia, missä mä pitää aika ilman. Laitan kahvin lämpenemään. Laitan kahvit nyt valmistumaan tässä ja meillä kyllä tää on tietysti vähän erinäköinen tää niinku tää pelikuva tästä niinku katsoo ne on siinä Goldissa, kun tää on kuitenkin valmistan 7 peliä, tää puuttuu mun apuohjelman. Aika näyttää saanko tänne Agestamin apuohjelmia tänne mukaan, kuten modit onnistuu tänne laittaa. No, se aikanaan sitten Yondere Raktoreiltahan täällä ja puimureita ei ole mukana. Ja aikanaan sitten katsotaan, miten tämä modien laittaminen tänne sujuu sitten. Miten tämmöisiä modeja saa tänne mukaan. Tänne ilmeisesti modit asennetaan täällä tämmöisen sisäisen asennusohjelman kautta. Että tämä jää sitten, miten se käytännössä tapahtuu. Lataako sen jotain vaikka. Tuo on täysin yhdellä vielä yhden ruiskuraktorissa eli nolla vielä. Nyt ei oo semmoista ruiskutusta. Tai tuossa lannotteen levitysraktori puuttuussa. Rahaa paljon tässä nyt ostella mitään peltoja. Haluaisin mulla tuolla toisessa pelissä on ainakin tuolla 20 peltoa mulla siinä Fordin sosnotkassa jo ostettuna. Mutta onko siellä muuta sieltäkään?
tietysti siitä voi itse pelaa tätä. Tässä näin, joo, tässä on sitten tota, meillä on tässä tänään tiistaina, tai valmis on 17, huomenna tulee sitten keskiliittona Minecraftia. Eli tota, kolme videolle sitten Minecraftia, sitten mä sekä kuvaan luontoa, ja sitten tällä viikolla torstaina tulee sitten tota, siis sanotaan nyt sitten silleen, että tästä kun aikaa odotella tässä äistäjyksen lumessa, niin huomenna keskiviikkona tulee 544 videona on Minecrafti ruska ja sitten tota minä tuo on vähän hiljaisempi toi ääni tuolla sisällä toi traktorin ääni. Sitten Minecraft ruska ja sitten 545 video tulee olemaan Minecraftin harmos kolmasosa ja ruskas oli kans kolmasosa. Sitten 546 video on Minecraftin Realmsista 16 osa A-maailmasta. Tämä on siellä ja sitten tota, 547 video on massikka kuvaa luontoa osa 7. En ole vielä kuvannut sitä luontoa, tehty mennä ulos kuvaa tuota lumista, luntasalla mennä ulos. Katsoa sitten mitä siellä on keskilomina kuvailla. Ja sitten 548 on Trepoliksesta tulee neljäsosa ja 549 videon Travianin neljäsosa ja 550 videon sitten Goal Unitepro ensimmäinen osa, ihan uusi peli, jota alan pelaamaan sitten torstaina. Ja sitten tulee 551 on semmoinen uuden pelin testauspeli tai video Wizard 101 niminen pelistä tulee semmoinen video. Ja sitten tota 552 video varmistunutte 15 Goldista metsätien varrella. Nyt yksi ensimmäinen osa tästä uudesta Goldisarjan metsätien varrella osa. Ja sitten 553 varmistunutte 15 Goldista Peltola 1. Peltola ensimmäistä kertaa mukana minun pelivideoissani. Eikä ennen tätä LS-Finistä varattua Peltola ole ollut mappia ennen. Niin tämä on siis ihan uusi tämä Peltola. Sitten 554 on varmistunut 17 modi, jos löytyy semmoinen sopiva mappi, että näistä modimapeista, niin etsin semmoista sitten lauantaille. Ja 554 ilmestyy lauantai 29.10, siis jos semmoinen löytyy, tai sitten ilmestyy sitten kun löytyy. Joka tapauksessa jossain vaiheessa ilmestyy tämä 554 tämmöisenä varmistunut 7 modimappina. Samoin 555 on lauantaina tämmönen varmistan 17 modimappi. Ja sitten tällä viikolla vielä mistä 556 on sitten Koodikammen Big Farmin kakkososa, jota ei ole puoleen vuoteen ole tehnyt Big Farmista ollenkaan, mutta kävin katsomassa tuolla enemmän kameraa, niin Big Farmi on, niin näkyy vielä pääsevän tälle, sinne peliin mukaan, ei tarvitse erikseen rekisteröityä. Ja 557 jolla Saipis-osista Games 4. Pelaan siellä taas uusia Saipis-pelejä jolla puhelimellani. Ja sitten 558 Euro Truck Simulator 2. 6. osa. Eli siellä taas yritän tienata lisää rahaa ostaakseni oman rekan. Tämmösen rekan nupin, että pääsin ajamaan sitten omalla rekalla. Ja sitten 559 City Skylines, Kylenisti Skylinesista tulee 12 osaa, että kaupungin rakentaminen peli, rakennan siellä kaupunkia, suurkaupunkia. Mutta onko pienempi ja sitten myöhemmin yritän suuremmaksi sitä. Ja sitten 560 Massikan tutkimusmatkat, 10 osa, ja silloin tutkin Suomea. Suomi on 10 osan annautumisen juuri. Numero 10 osan Suomen tutkimista, erilaisia Suomen paikkoja ja lentokenttiä ja tämmöisiä lentokenttäkohteita. Lentokentät on kiinnostunut ja kaikki muukin tietysti satamat ja junarat ja taajamat ja asutuspaikat, maaseutuja ja maatalousympäristöjä. Mitä nyt sitten mielenkiinnollista löytyy Suomesta silloin? Erilaisia paikkoja, semmoisiakin paikkoja, missä ei ikinä koulun käynnissä. Ja sitten tota, 565 päättää sitten tämän viikon viimeisellä sunnuntaina Massikan tutkimusretket osa 5 Espoo. Käyn Espoossa tutkimassa Espoota sitten ja sitten sunnuntaina.
ja sitten tietysti vielä mainitaan nyt sitten ensi viikolla valmiselta 15.3. Tiilivuori ykkösosa alkaa sitten 562 ja 563 on varmiselta 15.3. kotiseutu 1 ja sitten 564 ja 565 on näitä valmiselta 17 peliä Koltrestistä ja Sosnokasta kakkososa. Ja tämmöiset on tässä nyt sitten seuraavaksi viikoksi, eli paljon videoita on Massikka 61 videokanavalta tulossa teille katsottavaksi, ja sieltä valitsette niitä sitten, mikä teitä mieltä kiinnostaa, ja katsotte silloin, kun ehditte näitä. Ja Hollannassa paljon tarjotaan, niin on sitten niinku joku kauppa, jossa on vaihtoehtoja erilaisille. Eli ihmiset, kun tykkää katsoa erilaisia ohjelmia, niin sitten on tarjontaa monenlaista. Niin, ei ole tarjonnasta ainakaan puutetta, ja sitten ollaankin jo 500. Ja nyt tänään olemme 543 videossa tällä hetkellä. Joo, tässä oli tässä seuraavan viikon video-ohjelma. Olen kyllä tehnyt videoita kolmeksi viikoksi eteenpäin jo, mutta muut videot näkyy sieltä mun kotisivulta sitten, mitä on tulossa. Joo, eilen joudun tuossa sen 541 videon, tämän edellisen videon, siis senhän piti olla se Melbourne Estate, mutta kävi nyt niin, että se meni jumiin ja sitten tein minikonstruktion, niin siellä ekonomi siitä tuli se 606 video, ja joka on niinku 605 videoa, sitten olen päättänyt jo tän ohjelman listan, niin sitten valitsin sen 606, missä ei ollut vielä päätettyä numeroitua. Tuo on tämmösen ekstra videon. 541 videos valikoituu se tällä Swinin sivulta oleva tyhjä mappivideo, joka ei ihan tyhjä ole. Siinä oli vähän niinku koneita tuli taivaalta tai muuta, niin aika mielenkiintoista. Siinä aloin tekemään semmoista tyhjän maailman, tasainen maailma. Semmoista videota. Katsotaan, sinne ainakin lampaita ennenkin sai. Se on aika mielenkiintoista. Lampaat tosin on vähän eri tasossa kuin muu maailma, mutta sehän on vaan aika mielenkiintoiset puitteet. Sitä voi siihen tietysti muokkaa sitten varmasti tästä semmoisella muokkausohjelmalla, että saisi itse tehtyä sitä mapin, mutta ei nyt jaksa alkaa siihen. Mapin tekemiseen vaan pelaan sitä tyhjää mappia sellaisella kuin se on, niin hankin siihen semmoisia modeja, että katsotaan mitä modeja. Ainakin olokin myynti ja puumyynti tulee varmaan onnistumaan siellä. Täällähän ei puita sitten samalla tavalla, mutta voisihan sielläkin varmaan istutuskoneella ne puut aina. Mutta siellä on taimia. Siinä voi olla se ongelma, että täällä on taimia. Tää saa taimia ostaa sitten niin silleen. Katsotaan se, kun tää on tää ja sitten tätä tehdään. Tätä teen, tätä Goldrest-valleutta ja Sosnokkaa teen joka viikko tiistaisin nyt. Tulee joka viikko nää, mutta sitten noi modimappit olen päättänyt. Nyt tulee sitten tuolla. Lauantaisin. Nyt ilmeisesti käy sillä tavalla, että lauantaisin modimapeissa, kun näitä on siis 10-20 modimappia, niin sitten mun täytyy vähän jakaa niitä enemmän sitten niin kuin silleen, että se kierto niissä on vähän pitempi sitten, että ei tässä ole mahdollisuus tässä niin kuin tehdä tähän niin kuin kiertoja, olla näitä niin kuin joka viikolla, niin ja sitten sinne niin kuin sen esimerkiksi vaikka mitähän mä sanoisin, 7 mappia kumpaakin sarjaa, niin tulee 14, niin sitten tulisi 12, 16, ja sitten edes 4 vielä varalle, jos tekee niitä tulevaisuudessa sitten niitä tämmösiä monipelimappeja, en tiedä kuinka se onnistuu täällä, mutta katsotaan nyt sitten, jos tässä Steamissa on mahdollisuutta näihin muodostaa, niin tulee se monipelimappi. Aika näyttää, mutta nyt mun täytyy ottaa starttiin vähäksi aikaa, että mä laittaa vaikka siistä, koska niin
pannaan vähäksi aikaa tää kone tästä tähän näin, ja samaten toi toinen kone, missä se on toi vähäksi aikaa poikki, ja pikkuiseksi aikaa mennään tästä vähäksi aikaa poikki pelistä. Noi, pannaan vähäksi aikaa tää pois peli täältä, mun täytyy katsoa tätä STM:n kuvannutta. Tunti, 3 minuuttia, mä voin siitä laittaa tuohon tommosen 30 minuuttia vielä lisää, jatketaan 30 minuuttia tossa vielä, palataan takaisin tuohon nitten tuohon noin, tähän peliin itse peliin, no niin, nyt jatketaan peliä. Tämä on siis monitorikaappaus, niin tää ottaa tuon monitorin näytöllä olevat asiat. Tuosta jatketaan sitten. 30 minuuttia pitää vielä tästä videottamista. Okei, tuosta nyt se pelikaappaus on niinku siinä toisessa. Tämä on se 15 koodion pelikaappa, mutta onko se DVD-pelillä se, niin tää on teo, missä tää tulee monitorikaappaus. Ja tuo kello näytä kuin tunnin, niin mä en tiedä oikein aina sitten, paljonko se. Ja tää pieni katkos tulee tähän. Tää on vähän niinku mainoskatkos. Sellainen pieni katkos tulee tähän. Lyhyt katkos tähän. Näkee sitten, missä se ensimmäinen tunti päättyy. Se jos ette jaksa katsoa koko videota puolitoista tuntia, niin voit ottaa vaikka siinä katkoksessa ja vai jatkaa seuraavalla kerralla sitten katkoksen kohdalla sitten uudelleen sitten siinä. Muista aikaisemmin. Ja kello lailla tietysti katsoo sitten, missä se on. Se. Joo, kahvit on valmista siellä, mutta nyt ei ole kahvia tässä vielä juomaan. Kahvilla automaatti kaskassa siellä tunnin kohdalla kaskassa. Se säilyy siellä. Mulla on semmonen kahvinkeitin, että se tunnin kohdalla kaskassa. Kahden tunnin kohdalla kaskassa se kahvin lämmityksen. Kaksi tuntia se kestää se. Tää kahvi siellä lämpöisenä, ja sit se katkaisee se kiitos siitä, että jos vaikka nupahtaa itse vaikka ja unohtaa sen kahvin keittää, niin se katkaisee 2 tunnin kohdassa. Eli se on kahvi sitten, kun mä videokuvauksen lopetan ja vaan otan näitä YouTubeen, ja sitten mä joudun juoda kahvia ja syödä vähän rinkeliä ja karjalan piirakoita siellä ja makkaraa. Makkaraa vähän täytyy. Ja mikä kasvissyöjä en kyllä ole. Olemme. Siihen sitä. Pelkillä kasviksilla ei ole. Mullakin tarvii olla. Proteiinia. Tää on kasviksiskin. Sitten. Kaikki ruoka. En ole kaikki ruoka. Viinaa ei juo. En ole kaikki ruoka. Ei oo muju. Joo. Tää nopeempi tää rakkeri, menee sitä kovempaa. Toi julpaa jo. No siinä on nainen paikka. Mikäs nainen tää nyt on? Tää on tää nuttura, ei. Ja se loppu justiin nainen vaihtui minukseen. No, mitä olen nyt? Nyt pitää hakea ruisku. Sä saat jatkaa. Siellä on skinni nainen. Siellä. Tänään oli vaan lehdessä semmonen juttu, että joku nainen oli siinä stimmissä kunnossa, sanotaan. Nainen on stimmissä kunnossa, niin niitä tuli keksin tuo stimminainen. Mä voisin laittaa sitä läpi. Näihin voisi laittaa sitten vaikka perunat näihin halleihin, jos haluaa. Onks mulla riviaa tuolla käynyt? Sato. Joo. Puskas tota divaa. No niin, siitä lähdetään. Siitä naista vaihtui taas tipyksi. Timmu sinne. Saatiin tämmönen Timmu tänne. Ajelle vaan.
ytimekkäitä nimiä. Timuja, Tipuja. Mitäs niitä oli? Tasa-arvosta, kun on tämmösiä. No on sit toisella tämä ukkeli. Ukkeli. Joo. Kuimurini. Niin lisartia ei tää saa sitä 6 000 kuimaa traktoria. Jaha, minä katselen ulos. Toisaalta se on vähän rauhallisempi kuin tää, kun ne tyypit ajelee siellä. Minä juostaa vähän. Niin, juostaa. Joo, siinä on autonomisen, niin juostaa. Mitäs täällä on? Tää on tossa isoja hallia täällä. Joo. On tämmössä. Mikä tää on? Täällä on jotain paaleja. Olkin paale. Onks tää olkin? Mikä tää on? Tää olkin ympärä. Sitten se rapsittu auto. Money. Siis tonne saa heittää oljet vai? Sit saa rahaa. Oljet sitten heittää sinne. Sinne menee oljet. Sinne luulee, että vieläpä sitä, että mikäs tässä on. Sikin joku. Tässä on tämmönen rauta. Mikähän tää on? No rikki. No kattori. Tuolla on tommonen halli. Tää on kun varasto. Tänne saa koneet varmaan tuoda. Justiin meinasi jäädä autona, mutta ei mitään ollut. No ei saa viedä. Mä olin halu kyytiin. Ei laskenut mua kyytiin peliä. Ei sanotaan, mutta mikä tää? Kuor, siinä rappusi taas. Täältä voi katsella sitten koneet, kun ajaa raktorin tohon, niin voi tehdä auta huoltohommia ja raktori siihen. Ja... Joo, ei voi katsoa, että miltä se näyttää sitten auta. Auta sitten toi. Mistä siihen. Yhdessä mappissa ajoin tän tonne railoon, niin se on pois. Varovasti ajattelut, että ei mene railoon. No niin, selvä homma. Meikä mä utelias. Mitäs tää näyttää altapäin? Tää kuimuri. Kyllä mähän pääsin tänne alle. Tämmöstä täällä näkyy olevan kuimuri altapäin. Kato, tossa on hihnapyörä, tommonen hihna. Toimiiks noi hihnat? Oikeesti. Se on tosiaan hihnoja. Tämä on tarkastus nyt. Täällä tarkastetaan pohjan kuntoa. Testin pohjan kunnosta. Aika hyvässä kunnossa on kuimuri. Ei oo ruostevaurioita, ei oo. Tässä kuimurissa ainakaan ei ole. Tää oli hyvässä kunnossa. Ja toi... Mitä tee? Ai se on ovi. Ovihan se on. Joo,
tässä hyvässä kunnossahan se on. Hyvin vaan päästään tää pois vielä, ettei ei ota sitä. Karkuu. Vau, ei, toloppaa päite. Se ei hajonnut. Hyvässä kunnossa oli kulmuri auta. Pistettiin tähän toi pöytä ja mahdollista oikeasti se. Aika kapea pöytä. Se on leveä pöytä. Kapea pöytä. Vähän ostaa, mutta nostaa. Ostaa ja nostaa vähän. Tää näyttää meidän tilanne sitten täällä näin. Listassa, mitä... Siis retiisiä viljellä. Millähän sit retiisiä kylvetään? Tommonen merkki on retiisi. Mitä tää oli sitä... soijaa. Tää on soijaa. Ja toi on retiisiä. Ja toi on sitten jotain poplarssia. Tää on poppelintaimia. Jaa, sanotaan, mikäs tää? Mitäs tää? Ahaa, täällä on tämmösiä. Animaasseja. Animaassikuljetuksia. Animaassi. Siinä on animaassit meillä. Ne hevoset vielä tohon olisi ollut voinut panna. Kissa ja koira. Kuljetuksia, eläinkuljetuksia. Tommosia vettä pitää viedä niille eläimille tonne. Vettä ja olkea ja... sika. Lehmiä. Total Mixed Rationi. Slurttua. Lurrua. Manure. Lampaita. Ja kanoja. Mitäs tää on? Tässä on jotain foresti. Puuntaimien istutusta peltoa voi pidellä. Onko siinä niitä poppelintaimia voi istuttaa? Ai nää on niitä poppelintaimia, näissä ei ole noita taimia. Niin tässä on kahdenlaisia, noissa on poplarsia, niitä taimia ja sit on tämmösiä puuntaimitaimia. Tänne voi istutella sitten näitä. Saanko näitä kerää joku sitten, että niistä saa tommosia, mitä nää? En tiedä. Jotain varsia, tommosia poplarsseja. En tiedä mitä niin tehdään sitten. Puitten sahaamista. Sitten tässä on tämmösiä hakettina. Tuossa on tommonen haketti, mistä saa joku säiliö hakettaa. Haketta, vaunuja, hakevoimala. Nyt saa oma hakevoimala tänne. Nyt saa polttaa haketta vai? Maatilalle vaan hankkia oma hakevoimala. No mikä tää? Tuolla on sitten kärry, että puimurilla saa ajaa tonne suoraan jotain viljaa tässä puiraa. Puot sippiä. Ai jaa, nyt mä tiedän. Tästä tehdään haketta tästä poppelista.
Joo, tää Poplarsia, siis Poplarsia istutetaan, sen jälkeen se ajetaan tommosella puimurissa olevaa koneella ja sitten siitä tehdään haketta. Joo, sit saa tommosta. Tähän mielenkiintoista. Sit saa tehtyä niinku tuotetta, se on semmoista vähän niinku se energiapaju. Se niin, poppelihan on haavan sukulainen. Energiapaju. Systeemi. Tuossa on tommonen, millä saa kans piulottua noita pölkkyjä. Jaaha. Mikäs täällä on? Kraini, täällä on tämmösiä kuvia. Erilaisista perunoista retiisiä. Siinä on tommosia, mitä mikin näyttää. Toi on tommosia mentä. Tossa on tommosta. Jooho. Mitäs tässä on tosta? Tossa on tommosta. Erilaisia ruohoja. Täällä. Tommosia rehuja. Tuossa on tommosta rehua. Ei silage. Erilaisia noitakin. Veltsineripöntökin on erilaisia. Manureel. Moottorisahaa. Sitten tehdään energiapaa. Maito. Pitäis maitokin niinku... Tässä on... Milkki. Kovsi. Mitä? Onko se ottanut maitopullot takasi? Tässä on milk. Milk ja pool. Onko se maito haettava itse, jollain maitotankia taas uudelleen? Helppi milk. Se olisi kyllä kiva toisaalta, että ajettaisi maitoa johonkin maitokautolla. Mä ajattelin, että semmoista toivoisin, mutta maitoautettua. Siinä on maito ja villa. Siis se maito ei tukka aina automaattisesti rahaksi, vaan se pitää kuljettaa johonkin täällä. Varmisimmat 17 peleissä. Maito ja villa, siinä on. Sehän on mukava. Sitähän mä toivon sitä. Että se oli vähän aikaisemmin ihan semmonen kai ollut, mutta se ei ollut tossa 15, ei ollut. Siinä on automaattisesti. Presetsi, kreattipelppiä, finanssia, regulis. Siinä on kaikenlaisia kuvia. Oi joo, mission systeemi. Mitä? Joo. Siellä on sitten kaikkia. Mitä se tää zoppi? Mä haluaisin modi. Missä modista kerrotaan? Traitutie. Juna, tosta saa nostaa tukkia tohon junanvaunuun. Tai pois. Mappeja. Symbä. Tossa on modi. Täällä on Doploids. Täällä ladataan modit tosta. Joo, se on se Doploids, se paikka siellä oli siellä kansiossa. Doploids kansiossa. Siihen laitetaan modit. Nyt voi ehkä jälkeen laittaa myöskin silleen, vai pitääkö ne sinne siirtää. Laitetaan siis sinne ja sieltä ladataan niitä Doploids kansiossa. Sinne siirretään modeja ja sitten sieltä ladataan niitä Doploidsista. Tai tänne peliin. Tai sitten siihen ladataan niitä. Tossa olisi, toi pitäisi kääntää suomettaa. Toi teksti tossa. Joskus täytyy kääntää. Joo. Tää on ihan mielenkiintoinen. Tulee vähän selviytää. Ja asioista selvyyttä. Joo, mikäs tää oli? Tää oli helppi. Tää oli tää kartta. Missä mikin asiat on. Eri väreillä sitten kartat. Mitä viljaa missäkin on. Tässä oli vehnää näissä, ja tossa 20 on ton välinen. Ohraa. Tuolla on kornia, niin oli kornia. Näissä on valmiiksi viljat. Ei täällä missään ole tyhjänä. Poplaria. Missä on poplaria? Ei näy poplaria. Ei ole kylvetty mikään poplaria valmiiksi. Sokerijuurikasta on tuolla ja kostaa peltoja. Pilaantuukohan ne sitten? Ne pitäis vasta pilaata sitten. Jaha, mitä sitten siilos on, meillä on siilossa totakin. 9000 litraa tommos siilossa. Tää maissia siilossa, mitä tää olisi? Tää soijaa. 9000 litraa, retiisejä yhtään. Tai niin tää siirtyy tälleen. Missä ne maidota? Villa on, missä on maito? Missä on maitoa? Varmasiilu. Missä maitoa?
Niin tämän mukaan ei taas maitoa niinku olisi kuitenkaan. Onks maitoa sit jossain muussa osassa, toppi lisää hinnat. Vertikahtaa senta. Minassi. Animals Kovni. Milkkitankis on maitoa 0 litraa. Voihan se olla, että se maito saat viedä johonkin. Tai sitten se menee automaattiin, tai sitten sen saa päättää. Hooli. Tänne pitää vettä kuskaa näille kaikille ukoille. Joo, vesi ei enää, tuossa on prosentit, mitä teholla tuottaa. Eli mitä enemmän näille, kun lampaakin pitää, ei riitä enää, että niitä rahtaa rehua, pitää laittaa vettäkin. Sitten kun saa molempia, niin sitten saa siihen tuoton 100%, kun kaikki tuottaa sitten. Joo. Statikkas, onks tää paljon, meillä on peltoa tai 9,7 hehtaaria. Oppi, onni. Missä se on mala? Milkkiä. Milkit. Helpeere, mistä saa milkin, että nää milkit maitelet sitten. En tiedä, nyt on kaikki oppis noin. Joo, ettei se varmaan siinä. Pannaan kaikki. Joo, mitäs meillä on tilanne tää pellossa? Tää on lannotta. Tää pitää, onks tää on ruiskutuksessa. Mitä se ruiskukatonta? Tää on ruiskuttanut tää koko peltoa. Siinä on pellosta, että on ruiskutus kesken. Joo, tuli aikaa vielä 10 minuuttia peliä. Ei täytyy mennä hakee ruiskuista. Tee ruiskun pois ja se luulee, että pelto on ruiskutettu jo. Ei se ole mitään ruiskuttu. Tässä vesi on 98 litraa. Se on mitään ruiskutettu niin se pelto. Otetaan uudelleen tuolta ruiskuun. Ruiskutetaan uudelleen. Mä voitais nyt tietysti, kun me ollaan täällä, niin taas siihen lisää. No joo, nyt se meni miinukselle. Meidän pitää lähteä myymään viljaa. Se on ihan hyvä juttu, että meillä on nyt. Tää on ihan hyvä juttu, että meillä on toi nyt tää näin. Niin tää kulu jää tuonne pellon keskelle, jos siitä kohtuu. Iistä. Nyt mä täytyy löytää hinnat. Täällä ei ollut maitoa vai? Mikä tää? Se on slurthia. Tuossa on nostaa retiisiä. Sellin pois, en tiedä. Makkeri. Mitä
mitähän tässä on? Näistä on aika olkee toi. Mikä tää on? Tää on maitoa. Mikä tää? 200 biomassaa. Kaarten puutarha. Tota mä voisin, että soijaa, 1800 saisi soijasta bakerypaikassa saa 1800 soijasta. Paljon se tekee sitten rahaa, 18 tonnia melkein, 15 tonnia. Auringonkukkaa saisi. Eniten Grain-elevaattorista saa auringonkukkaa rahasta. Katsotaas vähän, missä se on. Pakeri on tuolla. Pakeri on siellä, missä on muutenkin käynyt. Rainer-Valtori on tuota... Se on kaupan. Mitä siellä pakerista sai? Niin sieltä sai siitä... Siitä soijasta. Niin siitä. Onko sitä soijaa? Voimme rakkaa. Yrittää keksiä, että on kaksi modia vähän niinku silleen, että modeja tuu sitten niin usein, kyllä varmaan 5 viikon päivänä. Tai enemmän. Tosin ei kahdella tuota videosarjalla jäädäkin modeja. 7 viikkoa. Tää on sieltä joka viikko tulee. Näitä pelejä vähän enemmän pelaa, koska mä haluan, että nää edistyy. Ei toi... Ihan ei mennyt sieltä mukaan. Piti iillä painaa taas. Tää meni silleen... Tää meni samalta vaan. Tää ei paina... 6 painu, niin... 5 painu. Kottuun aina painaa 6. Ei, tuossa on eläimiä. Se on varmaan semmoinen, mihin pannaan eläinaukaan, jota tuossa saa eläimiä nostaa sinne pakkeluun. Se on eläin luista eläin. En tiedä. Joo, tää on hyviä, että ottaa. Vähän niin kuin se on eläinten. Tää loppuu tän jälkeen. Tähän ihan kohta loppuu videot, kun on 12 tuntia mennyt. Se on sopiva aika tuo 12 tuntia. Ne 2 tunnin videot on tähän liian pitkiä. 12 tuntia on sopiva video. Koko päivälle samaa videoa. Ehdes. Tästä saatiin vähän rahaa tilille, ettei tuntuu.
hyvin, että on päästä kuivaa tunnassa. Tässä on meidän konekanta sitten tähän, mutta sääkin. No joo, eiköhän tää ole tässä. Nyt on kaikki pellot on kylvetty ja puitu ja uusien peltojen nopeuttamalla vaan saadaan uudet pellot taas. Ja siinä menee kuitenkin niin paljon aikaa, jos me aletaan niitä nopeuttaa. Tässä on meidän aloituskonekanta ja lannoitusvehi ollaan ostettu tähän lisää. Ja, joo, ja tässä on mennyt nyt, että kohta soi kello meille ja voidaan tietysti odottaa kellon solmiseenkin asti. Tässä näin, tämmönen peli oli tämä varmistettu 15, sosnokka. Eli varmentajasta 17. Varmentajasta 17 ja siellä soi kello ja sosnokka ja ykkösosa ja video numero 543 ja ilmestynyt päivä 25. päivä 10. tiistaina ja minulle massikka 61 ja varmaan olette viihtyneet tämän videon parissa ja seuraavan kerran varmiin sanoin, että peli ja sitten varmiin oli ja metsätien varrella ykkönen ilmestyi perjantaina 28. päivänä 10. eli 3 päivän päästä. No niin, kiitos seurasta ja näkemiin!